Suomen miesten A-maajoukkue matkaa maaliskuun puolen välin jälkeen Belgiin, Turkkiin ja kohtaa Makedonian ja Maltan. Suomen joukkue jatkaa päävalmentaja Markku Kanervan johdolla valmistautumistaan syksyn Nations Leagueen kohtaamalla Makedonian perjantaina 23.3. ja Maltan maanantaina 26.3. Nyt saadaan ensi kertaa tänä vuonna joukkue koolle kansainvälisenä pelipäivänä. On hieno päästä taas hommiin ja aloittaa todenteolla valmistautuminen kohti Nations Leagueta, Kanerva kertoo Palloliiton sivuilla. Ryhmästä ovat nyt sivussa Albin Granlund ja Jasse Tuominen, jotka eivät ehdi toipua loukkaantumisistaan ajoissa. Kanerva odottaa paljon edessä olevalta leiriltä, pääsemme harjoittelemaan hyvissä oloissa ja pelaamaan kaksi kovaa ottelua, jotka palvelevat varmasti hyvin valmistautumista syksyyn. Huuhkajat maaotteluleirille, Lukas Ahradeky Eintracht Frankfurt, Jesse Joronen AC Horsens, Anssi Jaakkola Reading FC, Juhani Ojala BK Häken, Joona Toivio Katson Niesieksa, Kalle Taimi FC Lahti, Paulus Arajuuri Brondby IF, Sauli Väisänen SPAL, Jere Uronen KRC Genk, Tim Sparv FC Midtjylland, Rasmus Askuller Minnesota United, Alexander Ring New York City FC, Juha Pirinen HJK, Mosehtag Hjog Hobi HJK, Thomas Lam FC Tuente, Robin Lod Panat Panathinaikos FC, Glen Kamaradunde FC, Fredrik Jensen FC Tuente, Teemu Pukki Brondby IF, Robert Taylor AIK, Kasper Hämäläinen Legia Varsaua, Akseli Pelvas HJK, Pyry Soiri FC, Shakhtar Soligorsk, Joel Pohjanpalo Bayer 04, Leverkusen Lähde, SPLn tiedote, suomalaiset maailmalla 1-2-3-4-5-6-7-405, Helmarit voittoon Kyproksella.